Pum.fi, Blockfest 10 vuotta vieraana, Jare ja Ville Galle, eli JVG. Kundit, Blockfestit täyttää tänä vuonna 10 vuotta. Mitä tapahtuma merkitsee teille? Erittäin paljon. Mä oon ollut joskus 2005 turninfesteillä täällä jo junon kanssa fiilailee ja kavereiden kanssa kattelee meininkiä. Ja just tuossa kerroin nuorille pojille matkalla, että kyllä täällä ollaan joskus oltu tiedätkö, ihan vierailijoinakin, että ei tänne suoraan lavalle asteltu. Että turninfestin kautta Blockfesti tää on ollut iso juttu ja me nyt ollaan päästy vasta puolesta välistä niin kuin matkaan mukaan, mutta että joka vuosi on ollut ihan sikahauskat bileet ja Kallonen ja Sipa ja Carlos sun muutos saa kyllä pitää artisteista huolta, se on niin kuin huomattu. Kyllä. Joo, tää on aina siisti kesän päätös ties tulla tänne ja pitkä kesä ja jotenkin ei sitä... Kato, Kallonen, itse ministeri. Niin, kiva tulla tänne aina. Niin kuin Ville sanoi, täällä on aina hommat. Jiiris, Kallonen on raivannut gettomasan takia. Kela, ne hoiti gettomasan takia tämän salinkin tähän bäkkärille, että se voi vetää pumpin tohon noin. Tänne aina kiva tulla. Siisti olla täällä. Te alatte olla uranne siinä vaiheessa, että olette periaatteessa niin kuin suomi-rapin faijoi. Miltä se tuntuu? Te olette semmosia, joita nuoremmat katsoo ylöspäin. Miltä se tuntuu? Hyvältähän se tuntuu ja oli just kiva, kun me tuossa mun huoneessa äsken etkoiltiin. Mä näytin meidän Kledos-junnuille, jotka on just PMlle sainattu, niin että meidän ensimmäistä keikkaa, mikä meininki siellä oli, ja mä niin yritin näyttää, että tämmönen sen pitää sit olla. Ja pojat oli haavi auki, että voi vittu, että mikä meininki siellä on ollut. Kai me sit aletaan pikkuhiljaa faijoa olemaan, että mehän täytetään 30 kohtaa ja kohta siirrytään Hartwall Areenan lauteille ja mennään vetää sinne synttärikeikkaa ja meille tulee ehkä tässä jotain uutta pikkuhiljaa ja ihmiset on kysellyt, että tuleeko mitään musaa, niin saattaa olla, että coach on kirjoittanut muutaman riimin tossa kesäaikaan. Onko kirjoittanut? No, alkaa riimivihko olla nyt aika tyhjä, mutta kesä on tehty hommia Galiksen kanssa. Mitä me ollaan reilu 30 keikkaa tehty ja tehty uutta musaa. Ja nyt tänään saadaan kesä päätökseen ja huomenna jäädään tänne fiilistä. Teillä on ollut tosiaan todella tiukka keikkakesä. Kuinka uuvuttavaa, kuinka tuulisia nämä viikot ovat olleet? Meillä oli itse asiassa tänä vuonna 10 keikkaa vähemmän kuin viime kesän. Mutta meillä on aina ollut semmoinen 1-2 viikon setti, missä on ehkä mitähän siinä on, reilu 10 keikkaa aina ollut ja sen jälkeen alkaa olemaan niin kuin aika lopussa heinäkuun puolessavälissä. Mutta mitä muutakaan me kesällä tehtäisiin, tää on siistiä hommaa. Välillä se on silleen sunnuntaina aika lopussa, että ei niin kuin jaksaisi tehdä mitään, mutta kyllä se perjantai aina sieltä koittaa. Ja siisti vaan lähtee aina, kyllä sä tiedät, että tää on työksi tää niin kuin menee työstä. Miten te koette, että kuinka paljon Suomi Rap on muuttunut teidän uran aikananne, näin sanotaanko viimeisen 10 vuoden aikana? Miten te koette itse? Ihan sikana ja koko ajan se päivä muuttuu, mutta siellä on myös ne perustekijät, että gettomasa, joka pitää sitä niin kuin vanhaa räppiä aina elossa, mutta sitten on näitä uusia tekijöitä, että koko ajan niin kuin tulee niin kuin jenkkiräpissäkin nykyään faijat ihmettelee, mikä tämä Young Thug tai Migos on, mutta niinku mun mielestä ne vaan vie tätä genreä eteenpäin ja niinku tuo jotain uutta, kun se, että vaan veistitte samat puut koko ajan. Et niinku, mun mielestä suomirappikin menee koko ajan vahvasti eteenpäin ja se inspiroi meitäkin katsoa tuolla netistä kun perkele, kun joku tekee jotain vähän uuden lailla ja se on makeeta. Mites Jare? Joo, ja varmaan koko niinku tila, että kuinka paljon on ihan jostain iskelmäfestarista asti on suomirappia koko kesä niinku festareille. Itse just silloin mä olin 2010 vielä täällä niinku ekaa kertaa Blockfesteillä yleisössä, Galispetin coachi hoitaa siellä niin silloin nämä on ollut ainoita festareita, missä on ollut räppiä. Et nyt räppi on jo iskelmä festareille. Homma on mennyt isoksi ja joka mestas on räppäreet nykyään. Joka niinku melkein biisillä on räppivärssi nykyään ja ehkä se on nyt viimein tullut niinku jäädäkseen yhdeksi musiikki niinku lajiksi. Koetteko silti, että kun tälleen on, että ollaan iskelmäfestareilla ja muilla, niin syökö se räpin arvoa? Ei. Miksi se söisi tätä arvoa? Tämähän on kulttuuri, joka on syntynyt muutos vastavirrasta. No en mä siis, no toi on paha kysymys.
Me ollaan ainakin päätetty Jaren kanssa, me mennään oikeesti niinku tappiin asti ja niinku ei oo mitään sääntöjä, tehdään vaan biisejä ja niinku on se sitten rappi puritanistille menee läpi tai ei, mutta niinku mun mielestä on siistiä, jos joku uskaltaa aina tehdä jotain uutta ja päästä sillä niinku pidemmälle. Mutta niinku toi on kyllä paha kysymys, että sori. Ei mitään. Hyvä kysymys. En uskalla ihan suoraan vastaa eteen. Näin. Kysy coachit. Mitäs coachi vastaa? Mun niin, että päätyy menemisestä asti tavattiin tuossa Matti ja Teppo vähän aikaa siitä. Ja siitä niinku taas, että okei, nää jäbät on ollut täällä niinku Suomeen. Ne on ollut, niillä oli 48. keikkakesä menossa. Mä olisin, että okei, että ihan sama vaikka se game, että mitkä muuttuu, kuinka niin paljon ja niin. Niin me ollaan näitä niin, ja me ollaan näitten jäbien kanssa tässä, että meillä on niinku 40 kesää vielä jäljellä, että jos siihen halutaan päästä, niin on se sit räppiä tai poppia tai mitä vaan jatsia, mitä me tehdään samanikäisen kuin näin, että niin yritetään olla tää mestolle edelleen. Minkälainen viikonloppu teille on odotettavissa tänä viikonloppuna? No tänään varmaan siisti keikka, tai niinku aina tää näin. On vierailijoita messissä. Huomenna ollaan täällä vapaalla. Se on siistiä. Päästään katsoa vähän muiden keikkoja. Päästään näkemään paljon frendejä. Kiva laittaa hommat pakettiin kesän jäljittää. Mennäänkö sä ihan samoin hommiin? No sanotaan näin, että on ollut taas pitkä kesä ja niinku kiitollinen siitä, että saa heittää näin paljon kaikille isoilla lavoilla, mutta et niinku mitä se omaiset soittelee, että oot sä hengissä vielä, että tuu nyt kotiin välillä käymään. Kyse tästä näin. Kiitos kesä 2017. Tää on kiva päättää blokkasta. Sillä lailla. Kiitos blokkasta. Boom.fi.